salin teve kanneta. Sen eteen käydään istumaan. Koko koulu on hiljaa odottaa. Kaikki katseet baarin saloraan. Kourissa tuoppeja hoivataan. Pian otetaan ilon tai tappion. Kansakunta hengitystään pidättää. Kansakunta hengitystään pidättää. Nuori poika hyppää sumuun. Ponnistaa nokalta ja putoaa harmaaseen. Ja jotain aina kuolee, kun sankari syntyy. Tuo poika liitää, ei tule maahan milloinkaan. Hyppy sumu ja polttopisteeseen. Poika hukkuu painomusteeseen. Tarina alkaa ja samalla päättyy. On vaikea nousta siivilleen, kun saa maailman toiveet harteilleen. Vain ilmassa pääsee hetkeksi rauhaan. Pitää lentää pidemmälle kuin muut. Pitää lentää pidemmälle kuin muut. Nuori poika hyppää sumuun. Ponnistaa nokalta ja putoaa harmaaseen. Ja jotain aina kuolee, kun sankari syntyy. Urheilun kunniagallerian 68. jäsen mäkihyppääjä Matti Nykänen. Palkinnon vastaanottaa hänen äitinsä Vieno Nykänen. Kulunut urheiluvuosi antoi paljon, mutta keskuudestamme poistui myös moni urheilun merkkihenkilö. Nyt vietämme